Seatsin avaus. Tänään 1 Lauri Pirhonen, 5 Jussi Välilä, 7 Samu Petteri Mäkelä, 8 Toni Junnila, 9 Juho Lehtonen, kun sitten jo ensimmäinen paikka on tulossa Jarolle ja näin avustavan lippu on siellä. Aitojen kautta käytellään ja toppareiden kautta sitten rakennellaan, se tuntuu olevan aika monen joukkueen taktiikka tämän kauden ykkösessä olleen. Ja nyt Moore keskittää ja Pirhonen joutuu venymään, ne tilanne jatkuu edelleenkin. Ja nyt oli erinomainen paikka siinä Jarolla. Ja loppujen lopuksi sitten FC Jatsin edellisestä Suomen mestaruudesta. Ja silloinhan viimeisessä ottelussa oli Pietarsaaressa vastassa juuri Jaro, joka tänään täällä Jatsin vieraana on. Siitä syystä tuo juhlaottelu, teema ja meininki. Ja sitten on paha paikka, siellä on sitten jo Pirhonen jälleen tosi toimissaan. Jos nyt oikein näin, niin siellä on omis. Junnila on nyt laidalla tekemässä peliä. Sanchez, Nurminen. Sieltä sitten ne chippi eteenpäin Mäkelälle. Hyvä chippi onkin. Nyt on hyvän näköinen tilanne tulossa, mutta ei laukausta vielä sinne Jaron maalille tästä tilanteesta. Tuleeko sitten? Tulee kyllä, siitä tulee pusku. Daniel Sanchez tekee sen jälleen. 41 minuutin kohdalla Sanchez tulee sieltä kuin salama kirkkaalta taivaalta ja tekee avausmaalin tähän otteluun FC Jatsille. Se oli toinen kuti käytännössä. Samu Petteri Mäkelä ja puolustus siinä Junnilan kanssa pallon taakse tulee ja Sanchez laitetaan sinne linjaan. Ja sieltä sitten puskua tulee ja meneekö se sitä? Ei mene, maali viivalta siellä pelastellaan. Ja kyllä siitä kulmapotku tulee lähellä. Taistelee, mutta ei saa palloa. Nyt se on Alvaradolla. Ja siitä sitten sivuun. Sieltä tulee jälleen Pirhoselta loisto pelastus taas kerran. Ja mutta vielä siihenkin on matkaa. Ja Jaro varmasti haluaisi myös 3 pinnaa tästä ottelusta ottaa ja silläkin siihen vielä mahdollisuudet on. Peliä on vielä runsaasti jäljellä. 1,5 tuntia hiukan reilusti. Sitä aikaa tässä on. Haka johtaa edelleen tehtaan kentällä Eiffiä vastaan 2-0. Täällä siis 1-0. Daniel Sanchez. Nyt pallo siellä. Jatsin maali. Kunnama riittää. Ikään kuin eurokentillä. Sitten Mapoka heittää nyt hyvin pystyyn. Lehtonen. Hyvä haasto siinä. Sitten boksi sisään Justus Lehdolle. Ehtiikö Lehto? Ehtii, mutta sieltä Öperkoli on sitten tyhjästä maalista vetää Daniel Sanchez. Urautuvasti aivan erinäköinen joukkuehan Jats on ollut tässä syyskuun otteluissa esimerkiksi. Mitä se oli? Katsotaanko siellä kesäkuussa? Piristyminen on tullut, mutta sitten tulee ja Pirhonen ottaa jälleen aivan huikean pelastuksen. Kyllä Lauri Pirhosta on kiittäminen ja sillä, että tilanne on edellä. Hän on ollut myös hyvin esillä tässä pelissä, kuten tämäkin mies. Papania ampuu siinä ja jälleen Pirhonen joutuu nyrkkeilemään, tulee niin kovia kuteja. Lehtonen saa hyvän syötön siinä. Tuleeko tästä sitten tilanne? Lehtonen tarjoilee hyvin, sieltä Sanchez tulee. Ja ei pääse siinä maalivahdin ohi, pitää edelleen palloa hallussaan, mutta Öperi tulee. Ja on sitten jo ollaan sitten Jatsin toimesta Lehtonen. Nyt vähän onnekas syöttö Nurmiselle, se menee Nurminen Mäkelällä. Junnila. Nyt Virtanen. Ja Samuli Virtanen näin lähtee nousuun, pelaa kuitenkin siihen viereen Tuomiselle. Tuominen hyvä puolenvaihto. Ja sieltä tulee Justus Lehto boksin sisään, haastaa hyvin. Ja pallo sitten Mäkelälle ja sieltä Mäkelän laukaus. Jaro näistä maalin tekee. Se on selvää, että tilastollisesti joku kulmapotku sitten jo maalin tuo, kun niitä tarpeeksi runsaasti on. Mistä se sitten menee? Se tulee nimittäin tästä tilanteesta. Tuo maali, siitä päästään tuikkaamaan ja nyt täytyy tarkasti katsoa sitten pelaajan numero, kuka siellä. Sitähän et tässä ei vielä tiedetä. Nurminen taituroi laidalla. Sitten Justus Lehdolle. Lehtoboksin sisään Ville Starkille. Ja sieltä sitten paikkaa rakennetaan. Mutta ei onnistuisin. Tuo on varmasti sielläkin. Kuten tässä nyt näkyykin.
mutta Jats tarvitsee myös. Ja sieltä tulee sitten viuhuva laukaus ja ei